Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa pohtimaan palautetta ja vastuunottoa valmentavasta näkökulmasta. Ja mä oon siis todella Jarmo Manner Momentiksesta ja samalla ensimmäiseksi on kiva toivottaa hyvää kansallista naistenpäivää kaikille läsnä oleville naisille ja myös kaikille miehille, koska se on siinä mielessä merkittävä juhlapäivä. Muutamia pelisääntöjä, eli mä en valitettavasti kuule teidän ääntä, mutta mä pystyn vastaamaan kysymyksiin ainakin jossain määrin. Eli kun tulee jotain asioita mieleen, niin lähettäkää kysymyksiä tuon todennäköisesti oikean puolella näkyvän hallintapaneelin kysymysten avulla. Ja teknisenä tukena on Heidi Halonen, jolle voi soittaa, jos tulee jotain teknisiä ongelmia. Ja me toimitaan kahdessa yrityksessä, Momentis, joka tekee valmentavaa esimiestyötä, johtoryhmän kehittämistä, mentorointia ja sitten Coaching House, joka kehittää coachingia ja muuta systeemiseen työskentelyotteeseen liittyviä asioita. Ja palaute on jotenkin äärimmäisen kiehtova teema, ja tässä on jotain niistä ydinkysymyksistä, mihin mä koitan meidän yhteisten pohdintojen pohjalta vastata tämän webinaarin aikana. Eli toisaalta ensin pohtii sitä, että no mitä tässä valmentavassa otteessa on taustalla ja minkälaisia näkemyksiä siitä liittyy maailmalla sillä tavalla, että ne vaikuttaisi näihin kahteen kysymykseen. Ja sitten toisaalta, miten itse voi kehittyä palautteen taitajana ja itse asiassa palautekulttuurin luojana, koska siitä on viime kädessä kyse. Ja sen jälkeen tehdään jonkinlaisia päätelmiä tästä kaikesta. Ja lähdetään liikkeelle siitä, että mistä tässä valmentavassa otteessa on kyse. Ja ensimmäinen lähtökohta on tietysti hyvä käydä läpi, että mitkä on nämä meidän organisaation pohdinnat, jotka keskeisesti jäsentyy näihin kahteen kirjaan. Ja taustalla on jotenkin se ajatus, että meissä kaikissa ihmisissä on enemmän kuin päälle näkyy. Eli meissä kaikissa on semmoista potentiaalia, mikä on paljon käyttämättä. Ja tämä potentiaali on hyvä kaivaa esiin sekä sillä tavalla, että esimies ottaa valmentavan otteen tämän potentiaalin ja siihen liittyvien toimintatapojen kehittämiseksi, että samanaikaisesti tulee sellainen organisaatio, missä kaikki valmentaa toisiaan, tekee tämän potentiaalin esiin kaivamista. Ja tästä tulee keskeisesti tämä ajatus, että valmentava johtaminen kuuluu kaikille. Ja jos mennään sitten syvemmin tähän palauteteemaan, niin minusta on jännä, niin kun miettii ihan omakohtaisen kokemuksen kautta, koska yksi keskeinen asia, mitä on viime aikoina johtamisen kehittämisen johtamiskirjallisuudessa mietitty ja tutkimuksessa on tämä työntekijäkokemus ja sen merkitys. Niin mä valmistellessa aloin miettiä, että minkälaista hyvää ja huonoa palautetta mä oon saanut ja miten se on vaikuttanut. Mä aika nopeasti löysin, onneksi vuosien takaa, eräässä organisaatiossa työssä ollessa, niin silloinen esimies aivan yllättäen kahden kesken niin alkoi sanoa suurin piirtein aika suoraan, mitä tuossa lukee, että olet vaikeaselkoinen ja näytät sen ohella jatkuvasti nauttivan siitä ja tekemään sitä tahallaan. Ja tämä oli aika mielenkiintoinen, koska palautteen yksi teema on, että se aiheuttaa aina jonkinlaisen tunnejäljen, joka vaikuttaa ihmisen käyttäytymiseen. No se tunnejälki mulle, kuten huomaatte, se näkyy vieläkin, oli se, että jonkun ajan kuluttua ilmoitti ylemmälle esimiehelle, että haluaa vaihtaa esimiestä, että meidän luottamus on sillä tasolla, että meidän maanto toimii yhdessä. Eli tämä on aina iso kysymys, mikä on se tunnevaikutus, ja mun oma tunnevaikutus, mikä niin kuin hauskasti mätsää siihen, mitä nämä hassut tutkijat on saanut esiin, nousi siitä, että toihan on mahdoton tilanne, että eihän mä voi kehittää mitään, jos mulle sanotaan, että olet vaikeaselkoinen,
ja sitten vielä määritellään, että vielä nautit siitä. Eli tämä epämääräisyys, yleistäminen, konkretian puute sai sen voimakkaan epäoikeudenmukaisuuden tunteen aikaiseksi. Ja varsinkin kun siihen liittyy tämä hyvän palautteen keskeinen puute, eli että annettimme millä tavalla palautetta, niin se on kutsu dialogiin, pohtimiseen, konkretisointiin. Ja tässä ei ollut ollenkaan sitä, eli toinen heittää lonkalta tämmöisen määritelmän ja suurin piirtein häipyy paikalta. Ja sitten toinen jää hölmistyneesti, että mistä ihmeestä tässä on kysymys, no missä tilanteessa, millä tavoin, mitä voisi tehdä. Ja varin, koska myöhemmin tajusin, että mistä tilanteesta se nousi, eli yhdestä tilanteesta, jonka tämä suhteellisen uusi esimies oli nähnyt, jossa oli erilaiset odotukset ihmisillä. Mulla oli speksattu, että avaa erilaisia teorioita, joka ei vastannut toisen odotuksiin. Eli tämä on se yksi palautteen ongelma, mitä monet tutkijat on koittanut pohtia, että minkälaista tunnevaikutusta saa aikaiseksi ja minkälainen palaute oikeastaan auttaa meitä kehittymään. Toinen vähän yleisemmällä tasolla oleva lausahdus, mihin mä valitettavasti törmään jatkuvasti organisaatiokehittämisessä ja yllättävästi jopa ihan ylimmän johdon tasolla, että ylin johto voi saada hallituksen jäseniltäkin tämänkaltaista palautetta. Eli siinä on se olennainen pointti, millä tulee stressaavia työyhteisöjä, että kerrotaan epämääräisesti vähän tuon mun saaman palautteen kaltaisesti. Että toimit väärin ja sun on paras muuttaa käyttäytymistä, mutta ei koskaan yksilöidä eikä auteta toista kehittymään. Sä ajattelet, että voitaisiin kaivaa sitä potentiaalia esiin, millä varsinainen toiminta voisi mennä eteenpäin. Ja yleensä siihen liittyy tuo kuudes kohta, että ongelmat johtuvat ihmisen persoonallisuudesta, ja jotenkin semmoinen murskaava asenne, ja sille nyt ei voi mitään. Tämä on itse asiassa amerikkalaisen Chris Argyll-nimisen organisaatiotutkijan kaava, että millä niin kuin organisaatioita, voisi sanoa, sisäisesti tuhotaan epämääräisyydellä, ja sillä vältetään suoraan puhumista. Ja siis välttäkää tämän kaltaista. No, kun mä viittasin tuohon, että erilaiset tutkijat on koettanut jäsentää, että mistä on kysymys, niin mä käyn läpi muutaman tutkijan näkemyksen, jotka vaikuttaa siihen palauteymmärrykseen, mikä meillä on syntynyt. Niin vois sanoa, että yksi rakkaista kirjoistani on tässä ja sen ajatuksista. Eli Teresa Amiple ja Steven Kramer on kaksi amerikkalaista tutkijaa, millä sanoo oikeaa tutkijaa korostaen sitä merkitystä. Eli ne joitakin vuosia sitten tutki sitä, että mitä tapahtuu, kun esimies kohtaa työntekijöitä ja miten se vaikuttaa tuottavuuteen. Niin vähän yksinkertaistettuna he löysivät, että suurimmassa osassa esimieskohtaamisia, onneksi Jenkeissä, Suomessa ne ei tietystikään näin koskaan tapahdu, niin suuressa osassa esimieskohtaamisia, kun esimies keskustelee työntekijän kanssa, niin työntekijä kokee sen niin epäoikeudenmukaisena, että sisäiseen maailmaan tulee fiilis, että olen kohdeltu väärin, ja sen seurauksena reaktionaan heittää hanskat naulaan ja tuottavuus laskee. Tai vaikka ihan näin karmeita ei tapahtuisi, niin ei kuitenkaan tapahdu semmoista motivoitumista, mikä voisi olla mahdollista. Ja Amiple ja Kramer tältä pohjalta alkoi miettiä sitä, että minkälaisiin asioihin kannattaisi kiinnittää, jotta oikeasti kovassa paineessa erilaisten muutosten keskellä ihmisten sisäinen maailma ja niin kuin sisäiseen maailmaan liittyvät ajatukset ja tunnekokemukset toimisivat sillä tavalla myönteisesti, että ihmiset toimii myönteisesti. Ja sieltä keskeisesti voisi sanoa, he löysivät tämän kehityksen johtamiseen liittyviä tekijöitä, kuten että miten kiinnitetään huomiota edistymiseen pieninkin askelin, miten tuetaan ihmisten myönteistä toimintaa, miten vältetään erilaista myrkyn kylvyä ja esteiden rakentamista.
Ja tämä on minusta edelleenkin hyvin ajankohtainen kirja, ja nämä ajatukset on hyvin synkassa sen kanssa, mitä me ollaan mietitty valmentavasta johtamisesta. Valitettavasti tämä kirjan suomennos on niin surkea, että suosittelen sitä alkuperäistä teosta. Mikä se tuli? Tuli oikosulku. No se oli joku Progress. Jos viilaatte mulle, niin mä voin kertoa, mikä on se alkuperäistä kirja. No toinen sarjassamme lempikirjoistani, joka musta niin kuin vahvistaa tätä meidän palautta ja valmentavaa näkemystä, on Gallup entisen toimitusjohtajan Markus Pagenhamin kirja, jossa ne on 120 000 ihmisen tietokannasta niin kuin koittanut kaivaa esiin sitä, että mikä erottaa hyvin ja huonosti toimivia esimiehiä ja minkälaisia kyselyitä siitä voisi tehdä. Ja tämä on minusta yksi tutkituimpia tai niin kuin parhaimpaan tutkimustietoon nojaava teos siitä, että mitä tämä valmentaminen voisi tarkoittaa ja mitä saa aikaan. Ja tässä on 13 kysymystä, mitä mä itse olen käyttänyt aikoinaan, kun olen touhunut monikansallisissa organisaatioissa, niin esimiespalautteissa. Ja ne oli yllättävän erotteleviä nämä 13 kysymystä. Sitten mä nostaisin nyt vain yhden, joka on niin kuin mielenkiintoinen monella tavalla. Eli tämä kysymys, että onko joku työyhteisö kannustanut sinua viimeisen kuukauden aikana. Siinä tulee näkyviin tämä, mitä me ollaan korostettu palautteessa ja eteenpäin menossa. Eli että kysymys ei ole siitä, että esimies vaan antaisi myönteistä kannustusta, vaan että esimies toimii sillä tavalla, että koko työyhteisö vertaiskannustaa toisiaan. Ja tämä oli jännä aikoina, kun mä kävin läpi näitä 360 arvioita, niin tämä kysymys erotteli aika hyvin hyvät ja huonot esimiehet toisistaan. Siellä on muutama muukin samantyyppinen kysymys, jossa keskeistä on tässä jotenkin konkreettia ja tilannekohtaisuus. Ja sitten se kolmas kirja, mitä otetaan vauhtiin, on itse asiassa kahden ranskalaisen tutkijan mielenkiintoinen teos, josta löytyy myös artikkeleita. Jos niin kuin se pointti on se, että esimiehet usein toiminnallaan käyttäytyy sillä tavalla, että alaiset on jotenkin tuhoon tuomittuja. Ja myös päinvastoin alaiset voi toimia sillä tavalla, että ne synnyttää negatiivisen kierteen suhteessa esimieheen. Ja silloin kysymys on siitä, että nämä erilaiset ennakkoasenteet määrittelee sen, miten me tulkitaan ihmisen käyttäytymistä sen sijaan, että me otettaisiin se käyttäytyminen objektiivisena. Että esimerkiksi jos kaveri myöhästyy, niin jos meillä on negatiivinen käsitys ihmisestä, meidän tulkinta on se, että taas se laiskottelee ja se on taas vartin myöhässä. Jos meidän tulkintatyypistä on se, että se on hyvä, niin sen jälkeen meidän, tai jos ennakkoisenne on se, että tyyppi on hyvä, niin meidän tulkinta samasta 15 minuutin myöhästymisestä on se, että no kiva, että se ottaa välillä vähän rennommin, että se ei ole aina niin tiukkana. Ja tämä johtaa hyvin erilaiseen käyttäytymiseen suhteessa alaisiin. Että me annetaan eri merkitys samoille asioille. Ja se toinen keskeinen, mitä nämä nostaa, on se, että monet ongelmat johtuu siitä, että pieniin poikkeamiin ei puututa, vaan asioiden käsittely siirretään, jolloin käyttäytyminen ehtii, sanoisiko, huonontua sillä tavalla, että se ei ole enää korjattavissa. Ja tämä vastaa mun omaa kokemusta hyvin paljon, että monet asiat, mitä mä oon coachina joutunut selvittelemään, olisi vältetty, jos olisi ollut tämä jatkuva vuorovaikutus, jatkuva keskustelu, jossa ei mystifioida palautetta siihen, että kerran vuodessa käydään kaikki ongelmat läpi, vaan se on mieluiten päivittäistä, kuten monen parhaimmissa organisaatioissa tapahtuvan. Jolloin kysymys ei ole siitä, että mä annetaan jotain epämääräistä kummallista palautetta, vaan me jatkuvasti puhutaan työn tekemisiin liittyvistä asioista. Ja tätähän haetaan usein näissä vantuvaneissa, jotka parhaimmillaan toimii tosi hyvin. No sitten vielä yksi lähtökohta. Kuten huomaatte, niin tämä
palautekysymys on paljon monimutkaisempi ja vastuunotto ja muu, kun helposti ajatellaan. Mä pelkään näitä liiallisia yksinkertaistuksia, koska mun itselläkin on 15 vuoden esimies tausta, niin tietää, että asiat ei mene kauhean mustavalkoisesti todellisuudessa. Niin yksi mielenkiintoinen lähtökohta on se, että nykykäyttäytymistieteellisen tutkimuksen mukaan ihmisten käyttäytyminen on yli 50% tilannekohtaista. Ja silloin voisi sanoa, että valmentamisessa on keskeistä muuttaa niitä tilanteiden parametreja, jotta ihmiset alkaisi käyttäytyä toisella tavalla. Tuossa kirjassa on hauska tutkimus siitä, että ihmisille annettiin tehtävä, heidän piti viedä tiettyä tutkimustietoa paikasta A paikkaan B, ja matkalla oli sitten kaatuneita tai loukkaantuneita ihmisiä, joita piti auttaa. Ja sitten kun tutkittiin tätä auttamista, niin ainoa merkittävä tekijä, mikä ratkaisi sen, että auttaako ihmiset toisiaan, oli aikapaine. Mitä kovempi aikapaine, sitä vähemmän ihmiset auttoi, vaikka esimerkiksi osa oli teologeja, osa insinöörejä, osa juristeja, osa kauppatieteilijöitä, niin sillä ihmisen taustakoulutuksella ja ideologialla ei ollut mitään merkitystä, vaan pointti oli vaan pelkästään tämä aikapaine. Ja tästä tulee oikeastaan se, minkä itse asiassa hämmästyttävän harva esimies niin kunnolla miettii, että minkälaisia tilannetekijöitä, odotuksia, rooleja, aikapaineita ja muita on, ja miten niitä voisi muuttaa, jotta ihmisten käyttäytyminen muuttuisi. Et tästä on hauska, yksi ylempi johtaja tokasi viime keväänä hyvin, että siinä vaiheessa, kun hän kolmannen kerran joutuu vaihtamaan yksikönjohtajan, niin hän tietää, että kysymys on systeeminen ongelma, ei yksilöön liittyvä ongelma. Et meidän taipumus on, niin kuin tuossa alunkin palautejutus oli, niin helposti personoida ongelmat ajatellen, että ne liittyy yksilöihin. Kun oikeastaan ensimmäinen kysymys tarvitsisi aina olla, että mitä tilannetekijöitä on semmoisia, että ne saa fiksut ihmiset käyttäytyy hölmösti? Ja miten me voitaisiin muuttaa niitä tilannetekijöitä? No, jos nämä on ne lähtökohdat, eli tilanteet, odotukset, niiden taustalla olevat systeemit, roolit, johtamisjärjestelmää, mitä ne aiheuttaa, niin sen ohella näissä palautekeskusteluissa on monta tasoa, jolloin ne voi myös oikeastaan palautetaidot pelkistää näihin kolmeen keskeisiin, eli että toisaalta me pyydetään palautetta, me otetaan vastaan sitä palautetta ja me annetaan palautetta. Ja mä lisäisin tähän vielä neljännen, joka osin liittyy tuohon vastaanottamiseen, mutta se on niin merkittävä, että se pitäisi ottaa erikseen. Eli palautteen prosessointi ja pohtiminen ja vieminen eteenpäin, että mitä me sitten tehdään oikeastaan sen palautteen pohjalta. Kun se vaarahan palautteessa on, kun mä oon nähnyt ihmisiä, jotka ottaa hyvin helposti palauttaa vastaan ja myöntää kaiken ja sitten mikään ei muutu. Koska silloin se sisäinen maailma ei ole joutunut semmoiseen pohdintaprosessiin, että siinä tapahtuisi jotain. Ja tämä on myös niin kuin siinä mielessä monimutkainen kysymys, että tuolla saa olla yksi kirja pohtimassa sitä, että minkälainen vastaanottoikkuna on kullakin ihmisellä palautteen suhteen. No karkeasti palautteen voisi jakaa kahtia. Et meillä on toisaalta tämä hyvin täsmäpalaute, konkreettinen, joka liittyy siihen, että meillä on selkeitä havaintoja tai näyttöjä ihmisistä, kuten tässä tapauksessa voisi sanoa, että kun olet asiakastilanteessa, niin pidä sormesi muualla kuin nenässä. Eli pidä sitten vaikka kädet taskussa, eli tämmöinen konkreettinen ohjeistus, joka menee niin havaittavissa olevaan käyttäytymiseen. Ja sitten se laajempi palaute on sitä, että me nähdään ihminen tämän työympäristönsä, koko toimintansa osana, se, että miten se käyttää näitä työvälineitä, on suhteessa niihin ja suhteessa toisiin ihmisiin. Ja me pysäytetään ihminen pohtii sitä, että hei, mitä tässä tapahtuu, kun sä teet työtä eri ihmisten, eri asioiden kanssa, ja miten sä voisit toimia toisella tavalla, ja miten me voitaisiin olla tukena.
Ja nyt mä oon viimeiset pari viikkoa oikeastaan ollut hyvin paljon valmentamassa näitä, jostain kumman syystä hauskasti näitä palautejuttuja. Ja kokeneet esimiehet tuntuu nostavan tätä oikeanpuoleista laajaa palautetta hyvin keskeisesti. Että, muutama hyvä esimies sanoo, että no itse asiassa he ei koskaan oikeastaan edes anna palautetta. He toimii sillä tavalla, että niin kuin perinteismielessä ajateltu palaute ei ole tarpeellista. Että he toimii ennaltaehkäisevästi. Ja siihen liittyy kyllä se, että se ei kokenut, että he kausti antaa palautetta, vaan he vaan ohimennen kiinnittää huomiota siihen, että toi hommeli meni hyvin. Jatka sitä, että siinä mielessä ne antaa niin kuin jatkuvaa tämmöistä katalysoivaa myönteistä palautetta. No, yksi palautteen laji on myös tämä tulevaisuuspalaute, joka siis tarkoittaa sitä, että perinteismielessä tämä feedback, kuten sanakin kertoo, niin se suuntautuu menneisyyteen. Ja jos se ei toimi hyvin, niin kuten tuossa mun tapauksessa, niin se vaan aiheuttaa ärtymystä ja toimimattomuutta. Ja sitten taas tulevaisuuspalautteen feed forward, eli jotenkin se voisi olla eteenpäin tuuppaavaa palautetta, niin se suuntautuu tulevaisuuteen ja näihin erilaisiin mahdollisuuksiin. Ja lähtökohtana on se, että palautteen pyytäjä toivoo vinkkejä kehittymiseen ja uusien näkökulmien löytämiseen. Mä oon käyttänyt paljon johtoryhmien kehittämisessä tätä tulevaisuuspalautetta. Ja mä mainitsin johtoryhmät sitä varten, että niissä on välillä aika kova paine ja aika, voisi sanoa, jos ei näkyviin, niin ainakin pinnalla olevia voimakkaita näkemyseroja, jopa ristiriitoja. Ja silloin kun ihmiset pystyy ensin keskustelemaan, että minkälainen toiminta olisi järkevää, jotenkin hahmottaa sitä, että mitä piirteitä me halutaan yhteistoiminnassa edistää, ja sitten pyytää valitsemiltaan henkilöiltä vinkkejä siihen, miten hän voisi toimia, niin silloin voidaan sanotaan turvallisesti nostaa yllättävänkin monimutkaisia ja tunnesisällöltään vaikeita asioita pohdintaan. Koska ne tulee myönteisenä mielenä, että hei, mä haluan toimia ristiinpölyttäjänä, siilojen purkajana, antakaa mulle vinkkejä, mitä mun kannattaisi seuraavaksi tehdä seuraavan 2 kuukauden aikana. Ja tämä sama feed forward, joka on siis yhden amerikkalaisen coaching-kurun tuotteistama, niin on osoittautunut monella tavalla hyväksi myös ihan sanotaan missä tahansa tiimissä ja myös kahdenvälisissä suhteissa. Tässä on muuten hauska linkki, että suomalaisessa sosiaalipuolessa puhutaan ennakointikeskusteluista ja tulevaisuusdialogeista, jossa on itse asiassa paljon samaa. Ja sieltä voi ryövätä myös hyviä tapoja. Ja näyttäisi siltä vaan, että kun me arvostavasti luodaan näitä tulevaisuuden mahdollisuuksia, niin se energisoi meitä myönteisesti. No sitten voisi sanoa, että joskus on hyvä puuttua hyvin suoraan kanssa ihmisen käyttäytymiseen. Ja sitten kysymys, että miten me se tehdään. Yksi mahdollisuus on ajatella tätä laajaa palautetta systeemisenä palautteena, jossa on idea, että me autetaan ihmistä ymmärtää, että minkä keskellä se on, ja luotetaan siihen, että mikä minusta on erityisen totta, että kun ihmisille tulee asiat näkyväksi ja ne rauhoittuu funtsimaan, niin ne tajuu itse, että mitä tarvitsee tehdä ilman, että tarvitsee sormea nostaa pystyyn. No, aikoinaan omalta uraltani hauska esimerkki, missä alaisena oli hyvin voimakastahtoinen projektipäällikkö, ja mä tiesin, että jos mä alan tarkkaan rajata, että mitä hän tekee, niin huonosti siinä käy. Ja tämä ihminen mun silmin teki kaikkea muuta kuin sen olisi pitänyt tehdä. Ei nyt tietysti ihan kaikkea muuta, mutta huomattava määrä energiaa meni muuhun kuin siihen projektiin, josta se oli vastuussa.
Ja hyvin yksinkertaisesti tämä keskustelu sujuu sillä tavalla, että mä tein nelisen kysymystä ja sen jälkeen ihminen muutti voimakkaasti käyttäytymistään. Ja se tapa oli aika yksinkertainen, mikä musta liittyy tämmöiseen välittömään systeemiseen palautteeseen. Eli että mä pyysin tätä ihmistä laittaa postit lapuille kaikki ne asiat, joita hän on tällä hetkellä tekemässä isolle pöydälle. Ja se seuraava ohje oli se, että no laita nämä järjestykseen meidän strategian mukaan. No tämä ihminen laittoi ne strategian mukaiseen järjestykseen, joka vastasi lähes täysin mun omaakin näkemystä. Jos se ei olisi vastannut, mä olisin voinut kysyä siitä lisää. Ja sen jälkeen mä kysyin vaan yksinkertaisesti, että no mitä sä ehdit näistä oikeasti tehdä? Jonka jälkeen tämä ihminen muuttui täysin punaiseksi lopullisesti, nousi ylös, siltä vaan tuoli kaatui, tempasi nämä tämän ydinprojektin laput mukaansa ja poistui paikalta sillä tavalla, että ovi kolahti lujaa kiinni. No, seuraavan viikon ajan välttelimme toisiamme, sehän on tämä klassinen aika työyhteisöissä, että kannattaa vältellä, kun ihminen prosessoi, ja sen jälkeen itse asiassa me ei koskaan puhuttu siitä, mutta tämä ihminen veti tämän projektin loistavasti loppuun, itse asiassa se ylitti tavoitteensa, ja samalla itse asiassa ehti hoitaa pikkasen jotain, niin toisiakin juttuja, jotka olisi sinänsä ihan järkevin, niiden ajankohta ei ollut nyt. Ja tässä niin kun se perusidea oli mahdollisimman yksinkertainen oma kysymys, että miten mä autan toista oikeasti oivaltamaan, ei siltä vain mulla on valmis oivallus, jota mä koitan niin kun falskisti oivalluttaa, että tämä oivalluttaminen helposti myös vääristyy. Et mä suostuin aidosti niin kun tavallaan käymään siitä dialogia, olin valmis käymään eri tavoin, mutta tässä heti kun asiat tuli näkyväksi, niin ihminen oivasi ne hyvin nopeasti. Ja tämä, että jollain tavoin voidaan visualisoida näitä asioita, jota kautta tulee, ihmiset tulee myös selväksi, että miten hänen toimintansa vaikuttaa. Ja että me tuetaan tätä ihmisen autonomiaa, mihinkä mä aikaisemmin viittasin siinä vihreäkantisessa kirjassa Pienet suuret teot, joka on keskeistä. Ja samalla, että me tuetaan niin kun tätä ihmisen sisäistä käsitystä siitä, että hän on osaava, kykenevä ja pätevä. Ja myös autetaan ihmisiä sitten jäsentää, että minkälaisia askeleita hän tekee. Eli tuossa on noita, koska se on systeemiseen täsmäpalautteeseen liittyviä valmistautumiskysymyksiä. Jos aina tietysti se ensimmäinen kysymys, että mitkä on mun omat motiivini, että haluanko mä purkaa turhautumistani, vai haluanko mä nähdä, miten tämä ihminen voi kehittyä, tehdä hommelinsa paremmin ja miten mä voin tukea sitä. Ja nämä on myös työskentelytapoja, mitä me voidaan viedä koko tiimiin. Ja mun oma kokemus on osaltaan aikoinaan paljon projektipuolelta, niin siellä on hyvin paljon näitä seinätaulutekniikoita, joita osin nykyään on liinissä ja muuta samantyyppisiä, niin me voidaan niiden avulla nostaa hyvinkin hankalia kysymyksiä sillä tavalla, että me seinille laitetaan piirroksia, postit, lappuja ja erilaisia janoja ja tätä kautta niin kuin pohtii, että missä me mennään ja ulkoistaa ne asiat sillä tavalla, että ne ei tunnu niin henkilökohtaisilta. Ja taas jos palaa sitten vähän tähän palautejakoon, niin joissain tilanteissa on hyvä käyttää myös tämmöistä välitöntä täsmäpalautetta, jos me ollaan käyttänyt tämmöistä yksinkertaista rautalankamallia, joka lähtee siitä, että me kuvataan meidän aistihavainto tai se voi myös liittyä jokuun toimintaan. Ja tämä sopii erityisen hyvin silloin, kun meillä on omia aistihavaintoja, että silloin meillä on niin kuin näkemystä siitä, että mitä tässä on tapahtunut, ja sitä voi myös sitten pohtia. Eli että tässä esimerkissä meidän havainto on se, että sanoit Matille jotain. Ja sen vaikutus meihin on, että se herättää meissä myötähäpeää ja ihmetystä. Ja toi on niin kuin tärkeää, että me kerrotaan, että mikä on se tunnevaikutus meihin. Väittämättä, että
se on objektiivinen totuus, mutta se on meidän subjektiivinen kokemus siinä tilanteessa. Ja silloin kun me jaetaan tämä meidän subjektiivinen kokemus, niin me laitetaan myös itsemme alttiiksi. Ja toisaalta niin kun me annetaan ihmisille tärkeitä tietoa, että ootko funtsinut, että kun sä toimit tolla tavalla, niin ainakin musta kaltaisessa ihmisessä se vaikuttaa tällä tavalla, joka tuskin on ollut sun tavoitteessa. Ja sitten me voidaan kuvata se, että et mitä me toivotaan, että toinen voisi tehdä. Ja riippuen sitten siitä, miten ihminen tämän kokee, niin joskus pelkästään tämä aistihavainto ja vaikutuksen kuvaaminen ja hiljaisuus sen jälkeen käynnistää hyvän pohdinnan. Joskus toi toiveen esittäminen on hyvä, ja joskus koko toi kolme tasoa niin avaa sit keskustelun siihen, että mistä se on kysymys, miten voidaan mennä eteenpäin ja millä tavoin näitä on hyvä työskennellä. Taas oma niin kun tärkein kokemus noista oli aikoinaan yhden alaiseni kanssa, jonka jos mä tulin tietoiseksi siitä, että hän lupaili asiakkaalle asioita, joista oli sovittu, että ei lupailla. Ja silloin mä liitin tuohon sen, että mä havainnoin itse asiassa 3-4 viikkoa, tai siis keräsin faktaa ensin, että tapahtuuko näin oikein. Eli että olin varmalla vesillä. Ja sitten seuraavat 3-4 viikkoa mä etsin semmoista tilannetta, mistä asia tuli uudestaan konkreettisesti esiin siltä, että mä olin paikalla. Ja sen jälkeen mä nostin suurin piirtein tämän kaltaisen keskustelun. Että hei, että nyt mun havainnon mukaan sä teit sellaisia lupauksia, mistä oltiin sovittu, että me ei tehdä. Ja että sen vaikutus muhun oli se, että se herättää sekä huolta että ärtymystä, että hyvin ristiriitaisia tunteita ja niin edelleen. Ja se toimi tosi hyvin. Ja siinä se pointti oli se, että tämä oli oikeassa tilanteessa, ei siltä tavalla, että se tuli vuoden viiveellä, jolloin ihmisen on mahdollista muuttaa mitään käyttäytymistä. Et me ollaan vähän niin kuin koiria, että jos koiraa haukkuu viikon kuluttua siitä, että se murisi, kuten tyttärin koira tykkää tehdä toiselle uroskoiralle, niin se on totaalisen hämmentynyt. Mutta silloin, jos siinä tilanteessa, kun se alkaa murista, tekee jotain ja parhaimmillaan se murina loppuu, niin palkitsee, niin silloin koira oppii siinä jotain. Kun me ollaan kanssa näitä nisäkkäitä ja samaan geneettistä pohjaa, niin meidän käyttäytymisessä on paljon samoja piirteitä. No sitten se toinen, toinen tärkeä näkökulma tuossa on se, että jos nämä asiat toistuu, niin me voidaan alkaa miettiä, että no hei, mikä tässä on niin kuin toistuvaa asiaa, mikä saa sen aikaan, että näin tapahtuu. Ja yllättävän usein, mikä me viittasin aikaisemmin, on näitä tilannekohtaisia tekijöitä, jotka vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen. Mä oon nähnyt useampia esimerkiksi kiusaamistapauksia, jos taustalla on ollut osaamisvajeita, että ne on ratkennut, kun ihmiset on lähdetty opiskelemaan Exceliä, tai sitten monia juttuja, missä on näennäisesti näyttänyt, että kaksi ihmistä riitelee, ja sitten kun sitä on alettu kaivaa esiin, no mitä siellä on taustalla, että ne riitelee näistä asioista, ja mitä siellä on taustalla, eli oikeastaan 5 kertaa kysytty tätä, että no mitä siellä on taustalla, niin yllättävän usein me ollaan tultu strategisiin epäselvyyksiin, jotka näkyy johtamisjärjestelmän epäselvyyksissä ja sen nostamassa käyttäytymisessä. Ja silloin on tarvittanut ratkoa itse asiassa aika isoja kysymyksiä. Ja kun ne on alkanut selkiytyä, niin ihmiset on ollut helpompi käyttäytyä korrektisti. Mutta tämä ei poista sitä vastuuta, että oli meillä kuinka sotkuinen strategia tahansa, niin meillä jokaisella on myös vastuu siitä omasta käyttäytymisestämme. Että se ei niinku oikeuta siihen arroganttiin käyttäytymiseen. Eli silloin meillä on aina jotenkin tämä yksilön vastuu ja yhteisön vastuu. Että meidän on hyvä kehittää kumpaakin ja niinku palautteen kannalta tutkia kumpaakin. Niin silloin ne kysymykset on, että no on se hassu, että miten noin fiksu ihminen taas
ärhenteli tolla tavalla, no miten sä muutat ärhentelyä, ja sitten taas toisaalta, että miten me muutetaan systeemiä näitä tilanteita. Ja tiivistettynä tämä palautteen antamisen vaiheet on siis tämä palautteen antajan valmistautuminen ja itsereflektio. Sitten on tämä täsmäpalaute ja sitten on laajemmin tämä systeeminen palaute, jota me voidaan eri tavoin syventää. Ja jos palauttaa sitten tuohon laajemmin, kans vähän yhteenvedon kaltaisesti, että miten me voidaan vaikuttaa käyttäytymiseen, niin meidän on hyvä niin kun nähdä koko ajan tämä probleema kahdella tasolla. Toisaalta, miten se yksilö toimii ja mitä siellä voi tehdä ja mikä on tämä yksilön valmius toimii eri tavoin. Ja sitten toisaalta samaan kesti, että mikä on se ympäristö, missä ihminen toimii, mitä siinä ympäristössä on sallittua, mikä on se kulttuuri ja muut vaikuttavat tekijät, joita me voidaan muuttaa. Ja nyt hyvässä palautekulttuurissa niin me koko ajan koitetaan kehittää näitä molempia. Tuossa yksilön kohdalla tuo kilpailevat tavoitteet tarkoittaa usein sitä, että tai siis tarkoittaa sitä, että yksilö on usein vaikea edes itse huomata sitä, että hänen käyttäytymisensä taustalla on muita tavoitteita kuin se varsinainen asia, mitä hän haluaa viedä eteenpäin. Mä oon esimerkiksi ollut hauskasti edestä ammattiryhmää aikoinaan paljon valmentamassa ja luennoimassa, ja se oli niin kuin jännää, että jos kyseisen ammattiryhmän ihmisiä oli 100 samassa luentotilanteessa, niin ne kilpaili siitä, että kuka pystyy nyt vähän käristämään, kuka pystyy tekemään luennoitsijan eniten naurun alaiseksi. Ja sitten taas kun ne samat ihmiset oli kasvokkain, ne oli mitä fiksuimpia, ystävällisimpiä. Ja silloin siellä oli kilpailevana tavoitteena jotenkin toi, että miten vähän yksilöstä, että miten ryhmässä mä näytän, että mä en usko konsultteja. Ja sitten taas konsultin kanssa kahden kesken oli erittäin kiinnostuneita oppia näkee, mitä uusia näkemyksiä voisi olla. Ja silloin tämä niinku kilpaileva tavoite vei pois siitä myönteistä käyttäytymistä, jonka ne hyvin osas. Ja välillä niinku, yksilön käyttäytymisessä tämä, että me tunnistetaan, että mitä siellä on näitä kilpailevia tavoitteita, voi olla yksi hyvin keskeinen palautteen antamisen ja keskustelun vaihe. Ja sitten taas, jos me kytketään tätä palautetta valmentavaan johtamiseen, niin tämä tilannekohtaisuus on jotenkin se keskeinen avain, että me nähdään valmentaminen ja palautteen antaminen ei sellaisena, että sitä on kerran viikossa vantuvaneissa tai kerran vuodessa kehityskeskusteluissa, vaan se on jatkuvaa jotenkin tilanteiden kautta kulkemista. Et kun ihmisen käyttäytyminen on hyvin tilannekohtaista, niin toisaalta me voidaan myös oppia uutta vaan konkreettisessa tilanteessa. Et ihminen ei kehity yleensä tai yleisesti päinvastoin, mitä suuri osa self-help-kirjoista kertoo, vaan me kehitytään aina suhteessa johonkin tilanteeseen, joihinkin ihmisiin, joidenkin asioiden hoitamiseen ja joidenkin juttujen tekemisiin. Ja silloin valmentamisessa niin kun se pointti on, että me nähdään ihmisen kulku läpi erilaisten tilanteiden, me katalysoidaan, poistetaan esteitä, korjataan tilanteiden tekijöitä, annetaan, käytän sanaa, poikkeamapalaute, ja fokuksena on jotenkin tämä vahvuuksien vahvistaminen. Ja samaan aikaan jotenkin koetaan rakentaa sitä, että sitä tapahtuisi maailman paljon vertaissparrauksena. Se, minkä mä oon nähnyt, että muuttaa esimerkiksi esimiesten toimintaa ja myös niin kuin vertaisten toimintaa paljon, on se, että ihmiset niin kuin mieltää, että jokainen hetki on palautehetki, jolloin se palaute on tämmöistä oppimista auttavaa. Että hei, miten tämä meni, miten me voitaisiin tehdä seuraava kerran uudella tavalla, mitä opittiin, mitä vältetään.
Ja mä oon nähnyt joitakin organisaatioita, missä ihmiset rakentaa tätä jatkuvaa palautekulttuuria nimenomaan tämän niin kuin oppimisnäkökulman kautta, että hei, anna muutama vinkki, mitä mä teen seuraavalla kerralla toisella tavalla. Mä oon itse aikoinaan ollut organisaatiossa, missä me analysoittiin ja annettiin toisillemme palautetta lähes päivittäin erilaisista myyntitapahtumista ja muista, ja se auttoi meitä oppimaan, vaikka se oli välillä tuskaisaa. Mutta minusta se tärkein on nähdä se, että palaute ei ole sellaista, mitä annetaan kerran vuodessa tai kerran viikossa, vaan se on jotenkin jatkuvaa keskustelutyöstä, että tämä toimi hyvin, hyvin ja vahvistaan tätä, ja mitä mä voin tehdä ja mitä mä sun mielestä voisin tehdä toisella tavalla. Eli se on niinku vetoketjukeskustelu, missä kumpikin sparraa, pyytää palautetta ja antaa sitä toisille. Ja kun me rakennetaan tätä palautekulttuuria, niin se lähtee aina tästä palautteen pyytämisestä. Että mitä enemmän me itse pyydetään ja sitä kautta saadaan toiset pyytää palautetta, niin sitä voimakkaammin tämä kulttuuri alkaa kehittyä ja elää. Mä oon nyt nähnyt tämän vuosien aikana monta kertaa käytännössä toteutuvan, että se oikeastaan yksi ihminen voi siinä mielessä muuttaa organisaatiota, että jokainen teistä kuulijoista voi muuttaa yllättävän paljon omaa organisaatiota, kun käynnistää tämän palautteen pyytämisen. Ja se myös rakentaa sitä luottamusta. Ja se hyvä palaute on usein hyvin niin kuin konkreettislähtöistä, että miten tässä tilanteessa näit mun toimivaa, mitä vinkkejä sulla olisi. Ja sitten me voidaan mennä näihin suurempiin ja laajempiin palautekysymyksiin. Ja palautteeseen liittyy oleellisesti tämä vastuun syntyminen tiimeissä. Jos oleellisinta on se, että me ensinnäkin niin kuin tunnistetaan ne asiat, joihin me voidaan vaikuttaa. Olen monta kertaa nähnyt sen, että helposti puhutaan, että me ei voida tehdä mitään, mutta sitten kun aletaan oikeasti miettiä, että mikä on jotenkin tämä meidän vaikutusympyrä, että vaikka meillä on tämmöinen määrä kaikkia määräyksiä ja ohjeistuksia, niin mihinkä palasiin me voidaan vaikuttaa meidän työnteossa, kuinka paljon me voidaan vaikuttaa meidän asenteisiin, kuinka paljon me voidaan vaikuttaa meidän vuorovaikutustapaan ja niin edelleen. Ja täältä tulee yllättävän paljon asioita, jos me voidaankin ottaa itse vastuu. Ja tämä vastuun ottaminen ja sitä kautta syntyvä sitoutuminen, niin se on oikeastaan myös yksi keskeinen elementti valmentavan kulttuurin kehittämisessä. Ja siinä musta, niin kuin, tärkeä ero on suomalaisessa kulttuurissa, voisi sanoa eurooppalaisessa kulttuurissa verrattuna amerikkalaiseen kulttuuriin. Amerikkalaiset liikkeiden oppikirjat on täynnä sanaa accountability, joka tarkoittaa vähän käristettynä tämmöistä stalinistista vastuuta, että sä toteutat tavoitteet, jos sä toteuta, niin ammutaan aamunkoitteessa. Ja sitten taas suomalaiset johtajat ja yleensäkin eurooppalaisessa pohdinnassa sana responsibility on keskeinen, joka tarkoittaa siis sitä sisäistä vastuunottoa, joka lähtee niin kuin sisäistä motivoitumisesta. Ja sitä sisäistä motivoitumista myönteinen palautekulttuuri ja yhdessä oppiminen tukee keskeisesti. Ja se on sitä niin kuin potentiaalin esiin kaivamista. Et voisi sanoa, että tämä accountability, responsibility jako on yksi keskeinen tapa myös jotenkin hahmottaa tätä palautetta. Et me ei anneta niin kuin accountability-palautetta, että olet vain niin kuin ulkoapäin päälle liimatun, vaan pyritään tukee ihmisen sisäistä motivoitumista. Ja nyt on yhteenvedon aika, eli että siis lähtökohtana on kaikesta tämä, että me nähdään toisissamme potentiaalia. Ja tämä menee tosi syvälle ihan niin kuin siihen mahdollisuuskäsityksiin. Tästä muuten, jos haluatte katsoa hyvää TV-ohjelmaa, mistä tulee erittäin upeasti esille, on nyt tämä klassisesta musiikista tuleva ohjelma, joka alkoi eilen teemalta. Kattokaa ihmeessä. Se käsittelee yksilön oppimista yhteisöjen osana, luovuutta ja muuta ja palautetta ja myös tätä sitoutumista upealla tavalla.
No sitten täsmäpalaute on tietyissä tilanteissa aiheellista, mutta se ei ole suinkaan ainoa. Että on tärkeää nähdä, että koska se on tärkeää, koska ei. Eikä tehdä siitä niin kuin semmoista, että hyvä esimies antaa kovaa täsmäpalautetta. Sitten on tämä kolmonen laaja palaute, muuttaa yksilöiden käyttäytymistä, kun muuttaa rajaehtoja. Ja sitten tämä, että miten me itse voidaan alkaa rakentaa kulttuuria pyytämällä tätä palautetta. Ja kuten jo alussa kävi ilmi, niin tässä on touhuttu paljon kirjojen kanssa, joissa on lisää. Ja samaten nyt oikeastaan meidän viimeaikaiset projektit on tehnyt näitä. Ja nyt on tänä vuonna tulossa tiimien valmentamisesta uusi teos, joka käsittelee myös näitä teemoja ja syventää niitä. Ja nyt tämän jälkeen mielellään voitte kysyä meitä lisätietoja, laittaa mulle kysymyksiä mailitse. Nyt tässä ei ehtinyt kauheasti kyselyä tehdä, tai sitten voitte osallistua näihin meidän ohjelmiin ja lisätietoa saa meidän sivuilta. Kiitoksia. Tämä oli mielenkiintoinen rupeama ja erään ystäväni sanoi, niin pääsimme yhdessä pitkälle, kun tunnelma oli se, että puhumme tärkeistä keskeisistä asioista. Kiitoksia.